Joo. Au! Oh my god! Ai. Suunnan on ihan seisti. Ai. Sydän on tässä. Oh my god! Setu! Target form! Oh! Mitä vittu, tuli vähän myöhään! Reaktiot. Markkaatko se sut? Joo. Se on se nyt sanoo. No ne. Vittu, just säidin kareen! Sulla on taas hyvä pangon. Mä näyttää! Se oli hieno.